No minä tässä hei. Tällä kertaa tehdään Daim-kakku. Eli tipaton rupeaa tässä pikkuhiljaa olemaan lusittu. Kohta päästään sitä maksaa oikein kunnolla rääkkäämään, mutta mä ajattelin, että me voitaisiin pikkusen herätellä sitä sieltä horroksesta. Ja harva tietää, mutta maksaa pystyy myrkyttämään myös sokerilla. Alkoholi ei ole ainoa tapa myrkyttää maksaansa ja tuhota elimistöään. Sokeri ajaa sen asian vähintäänkin yhtä hyvin. Ja tämän kerran sokerina meillä toimii Daim-kakku. Eli tehdään mutakakkupohja ja sinne sellainen ihana Daim-sisus. Erittäin nopea tehdä. Ja tää on niin helppo, yksinkertainen ja nopea resepti, että tää on niin yksi parhaista tavoista tappaa itsensä hitaasti, jos on makean ystävä. Tää ei muuta kuin tästä sitten hommi. Joo, silloin kun tehdään daim-mutakakkua, niin silloin tehdään daim-mutakakkua ja silloin siihen tarvitaan semmoista daim-möhnää. Onko se niin kuin kinuskia vai miksi sitä sanotaan? Niin lähdetään siitä liikenteeseen. Tähän tarvitaan tämmönen pikkuinen kattila. 80 grammaa voita suunnilleen. Semmoinen 50-60 grammaa tuollaista tummaa siirappia. Tuossa ei nyt ole ihan sitä määrää, mutta tuo nyt loppu kesken, niin ihan sama. Ja sitten 250 grammaa sokeria. Ja tää laitetaan sitten kohtalaisen miedolle lämmölle. Sulelemaa. Tällä ei tarvitse mitään sen kummempaa tehdä. Annetaan tonnot olla tuossa vaihan rauhassa ja se saa itse sulaa. Sitä ei tarvitse mitään sekoitella tai mitään. Et antakaa sen olla vaan, niin kyllä se siinä pärjää. Sitten mitataan 200 grammaa tämmöistä taloussuklaata siniseen kippoon. No ja hyvä. Ja tänne tulee suunnilleen saman verran voita kuin suklaattakin. Eli semmonen parisataa grammaa. Mulle ei nyt tässä ehkä ihan parisataa grammaa oo. Otetaan tosta hiukan vielä pois. Mä tarvitsen tuohon voiteluun kumminkin pienen palasen. Niin otetaan tommonen. Ja tää sitten mikroon sulelemaan miedolla lämmöllä. Ei keitellä eikä mitään, mutta sille, että se sulaa. Tällä välin tää meidän kinuskihomma rupekin täällä pikkuhiljaa olemaan nestemäisessä muodossa. Sitä voi hiukan pyöritellä tolleen sekaisin, että se kaikki on tasasta massaa, mutta sitä ei tarvitse mitenkään sekoitella. Että se pärjää kyllä ihan tämmöisellä pienellä pyöräytyksellä. Keitellään tätä sitten hiukan aikaa vielä kasaan silleen, että saadaan tuosta ylimääräistä nestettä pois, niin tästä tulee hiukan semmoista kovempaa, kun se daimihan on semmoista ihan kivikovaa. Tästä nyt ei ihan semmoista tuu, mutta niin kuin sinne päin vähän se. Katsotaan tuossa hetken päästä, miltä tämä sitten näyttää. Noista kuplista tulee semmoisia valtavia sitten, kun tämä rupeaa olemaan valmista. No niin, ja tällä välillä meidän suklaa tuli mikrosta ja voidaan hiukan pyöräyttää se sekaisin tuon voin kanssa, niin me saadaan siitä tämmöinen kaunis, tasainen suklaamassa. Ja sitten ei muuta kuin joukkoon kaikki muutkin raaka-aineet. Mä en nyt jaksa tämänkaan mitään kikkailla, että laitetaan kaikki tänne sekaisin vaan ja sekoitetaan ja katsotaan mitä tapahtuu. Elikkä laitetaan 4 munaa, noin 250 grammaa sokeria. Ei tarvitse mittailla sen, heittää sinne vaan, niin se on ihan hyvä. Ja suunnilleen sama määrä jauhoja. Eli näitä kaikkia raaka-aineita on melkein se sama määrä, niin kuin sama suhdemäärä, että sinänsä aika helppo resepti. Sitten vielä vähän leivijauhetta, niin me saadaan se hiukan kohomaan. Ja ihan pikkunen suola, niin me saadaan siihen pikkunen semmoisen suolan terä. Itse asiassa olisi tuohon daimassaankin voinut laittaa. Ja sitten ei muuta kuin tää kaikki vaan sekaisin, niin se on ihan hyvä. Ei tätä tarvitse sen kummemmin kikkailla. Kaikki raaka-aineet tänne ja pyöritetään se sekaisin, niin se on siinä sitten meidän kakkumassa. Joo, se näyttää ihan hyvältä. Ei sitä tarvitse sen kummemmin ihmetellä. Ei muuta kuin mennään sitten katsomaan, miltä toi daim-homma näyttää. No niin, tää rupeaa näyttämään hyvältä. Eli noi kuplat muuttuu tommosiksi isoiksi sitten, kun se rupeaa olemaan tarpeeksi jämäkkää se tavara. Sitä pystyy hiukan tässä pyörittelemään, te huomaatte, että toi on tommoista aika jämäkkää tavaraa. Älkää sitten missä nimessä maistako sitä, toi kuuma sokeri on ihan tuli kuumaa. Ja se ihanasti palaa vielä sormeen kiinni, kun tonne dippaa sormen. En suosittele, on meinaan tehnyt sen virheen jopa satoja kertoja, ellen jopa tuhansia. Mutta sitten kun tää kuplarakenne on tämmönen iso, niin sitten kaadetaan tänne mantelijauhoa 80 grammaa. Elikkä saman verran kuin voita. Tää me sitten sekoitellaan tänne joukkoon niin, että se on sekaisin, ei tätä edelleenkään tarvitse vatkailla, mutta pyöritetään se sinne joukkoon tasaiseksi massaksi. Ja sitten voidaan antaa tämän vielä ihan vähän aikaa tässä lämmetä niin, että se mantelikin ottaa hiukan itteensä sitä lämpöä. Joo, tää rupeaa olemaan tämmöstä aika paksua. Nyt tässä kohtaa me voidaan laittaa tuota lämpöä hiukan pienemmälle, silleen että se ei pala eikä kiehu enää, mutta että se pysyy lämpimänä, koska tätä on sitten aika hankala käsitellä, kun tämä pitäisi sinne kakun joukkoon laittaa. Niin ei kannata antaa tätä jähmettyä ainakaan ihan täysin. Eli sipastetaan hiukan voita johonkin vuokaan, mihin me tämä kakku haluaa tehdä. Sitten siihen päälle tulee tommonen ruskea tommonen paperi. Toi on tollaista niinku leivinpaperia, se on semmoista niinku, se on semmoista ammattitermeillä tämmöstä leivinpaperia. Sitten kaadetaan tänne puolet tästä meidän kakkumassasta tänne pohjalle. Ja tähän päälle me nyt sitten kaavitaan tätä meidän daim-massaa. Elikkä niinku huomaatte, tää on ruvennut jo vähän meikäläisellä jämähtämään. Mä olin selkeästikin vähän liian hidas. Yleensä mä olen liian nopea, mutta tällä kertaa kerrankin näin päin sitten. Mutta kyllä me sitten saadaan tuohon kaavittua. Ei se nyt tarvitse mitään kauhean tasasta ja nättiä olla. Että tämmönen kotituntuisuus tämmöisessä kakussa, niin sehän on vaan semmoista niinku ihan hyvä juttu.
Määrä näyttäisi kyllä olevan ihan hyvä tässä Dime-hommassa. Jos muuten haluaa tehdä Dime-patukoita, niin sitten tää voitais vaan koko Dime-paska kaapia johonkin muotteihin ja kuoruttaa ne sitten vielä, kun se on jämähtänyt niin suklaalla, niin siinä sitten olisi Dime-patukoita. Mutta me tehdään nyt tää mutakakkuna. No niin, ei muuta kuin loppu kakkumassa siihen päälle vielä, niin nyt ne on sinne päällekkäin kaikki ja se Dime on siellä sisällä aivan ihanaa. Ja se on siinä, ei muuta kuin heitetään tää paska uuniin, semmonen 200 astetta 20 minuuttia. Tulee tietysti paljon nopeammin, jos sulla on ohkaisempi tää vuokka, mutta... Täällä meillä tuli kakku uunista, se oli se sen parikymmentä minuuttia. Sitten kun hykkyttää, niin se näyttää hiukan vielä löysältä, niin siitä tietää, että se on valmista. Mutta se saa silti olla semmonen, että se pysyy kasassa. Joo. Jätetään se jäähtymään vielä tunniksi, että me saadaan se leikattua. No niin, kakku on jäähtynyt nyt sen tunnin verran, niin sen pitäisi olla leikkaus valmista. Kurkataanpa sisään. Oi että. Näyttää muuten vähän vitu hyvältä. Joo, ei siinä mitään. Lähdetään sitten tästä kasailemaan annosta seuraavaksi ja maistelemaan. Dime-kakku on todella todella hyvää. Tämä nyt ei varmaan tule minkäänlaisena yllätyksenä kenellekään, että noilla raaka-aineilla ja mutakakku nyt on aina hyvää. Se, että siellä on toi Dime-juttu vielä sisällä, niin ai että, toimii muuten aivan hemmetin hyvin. Kaikkein parhaimmillaanhan tää on sitten, kun tää on vielä yön yli ollut jääkaapissa, niin että se Dime on siellä keskellä oikein kunnolla jähmettynyt. Usein monet tykkää syödä mutakakkunsa silleen lämpimänä ja tuoreeltaan, mutta mä suosittelisin tän kanssa vähän himmailemaan ja antaa sen jäähtyä oikein kunnolla. Tän tekeminen on niin järjettömän helppoa, että ei ole mitään syytä olla kokeilematta tätä. Että ei muuta kuin kokeilemaan, mä annan tälle ihan heittämällä 5/5 tähteä. Erittäin hyvä mutakakku, vaikka mä en se ole mikään makea ystävä varsinaisesti. No niin, se oli semmoista tällä kertaa. Mulla loppuu tosta kamerasta muisti ihan justiinsa, se vilkkuu tossa noin, niin mä en nyt tässä mitään sen kummempia lässyttele. Kiitos kun katsoit tämän jakson ja kiitos ja näkemiin ja hei hei. Ruotsalaista innovaatiota parhaimmillaan.